Mene osoitteeseen www.paypal.com. Jos osoite on jokin muu, olet todennäköisesti valesivulla. PayPal-tilin luomiseen tarvitset pankkitilin Samposta, Nordeasta tai osuuspankista. PayPal-tili avataan Visa Electronilla näin. Paina sivun ylälaidasta Sign Up-linkkiä. Valitse tiputusvalikosta Finland, jos se ei ole jo valittuna ja haluamasi kieli. Valitse tilityypiksi Personal. Tämä on yleensä paras vaihtoehto peruskäyttäjälle. Syötä henkilötietosi. Kaikki yhteydenpito ja maksut tapahtuvat antamasi sähköpostiosoitteen kautta. Käytä toimivaa, mielellään ei ilmaissähköpostiosoitetta. Älä kerro salasanasi kenellekään. Edes PayPal ei sitä sähköpostilla sinulta kysy. Säännöllisin väliajoin on suositeltavaa vaihtaa PayPal-salasana sekä tyhjentää selaimen välimuisti jokaisen käytön jälkeen. State-kohtaan voit syöttää maakuntasi nimen. Matkapuhelinnumero tulee syöttää ilman ensimmäistä nollaa ja numeron eteen tulee lisätä 358. Lue käyttöehdot ja hyväksy rekisteröinti painamalla Agree and Create Account. Tilisi on nyt avattu. Päästyäsi PayPal-tilillesi, etsi Confirm Email Address-linkki sivun oikeassa laidassa olevalta To-Do-listalta ja paina sitä. Tämä lähettää sähköpostiisi viestin, jossa on linkki, jota painamalla tilisi aktivoituu. Linkkiä painamalla palaudut takaisin PayPalin sivuille, jolloin sinun tulee vahvistaa jo antamasi salasana. Tämän jälkeen valitse 2 turvallisuuskysymystä ja vastaa niihin. Aktivoinnin jälkeen voit syöttää tili- ja korttitiedot. PayPal-tilille ei tarvitse erikseen siirtää rahaa, vaan maksut kulkevat suoraan pankkitililtäsi. Voit valita joko checking- tai savings-tilityypin. Tilinumero kohtaan, eli account number, tulee syöttää korttiin liitetyn tilin tilinumero kokonaisuudessaan ilman väliviivoja tai välejä. Tililtäsi veloitetaan nyt pieni summa, joka on noin pari euroa. Tallenna tiedot painamalla lopuksi Add Bank Account. Tämän jälkeen voit lisätä ja muuttaa korttisi tietoja painamalla Profile, jonka jälkeen Add/Edit Credit Card-linkkiä. PayPalin käyttö on turvallista, mutta ostoksia tehdessä on käytettävä omaa järkeä. Älä siis asioi epäilyttävillä nettisivuilla. Kokeile ensin ostoksia pienemmillä summilla ja tee isompia hankintoja vasta kun käyttö alkaa sujua ja olet tehnyt muutamia onnistuneita kauppoja.